Joo, terve. Siitä on edellisestä videosta kulunut vähän aikaa. Edellisessä videossa käsiteltiin vielä Volvo 240. Mutta sen verran on kumminkin Kallavedessä videonnut vesi tässä välissä, että Volvo lähti. Ei oo mulla Volvoa enää, se löytyy nykyään Lappeenrannan suunnista. Se meni hyvin käsiin niin sanotusti se auto. Itellä ei riittänyt aika tehdä sitä vehettä enää, eikä oikein ollut kunnollisia tilojakaan. Niin oli Volvon aika lähteä. Kuten varmaan otsikosta pystyy päättelemään, niin nyt on toinen hankinta, eikä ole ihan tuore. Se nyt tietysti riippuu miltä kannalta kahtoo, mutta on se mulla kohta ollut vähemmäs puoli vuotta. 123 240 diiseliä OM 616. Täysin vakio, ei oo mitään tehty. Vähän namiruuvia ruuvattu ja eipä sen kummempia. Ihan perus varma vehe. Mutta minä sen tosiaan haen. Ei ollut kallis pyyntihinta ja minä tiesin, että siinä vähän laittamista on ulkokuoressa ja semmonen se oli niinku luvattiin ja tekniikka pelaa tosiaan ihan moitte, että ei oo mitään vikkoa. Mutta nyt aloitin projektin aloitin tuossa yhden toverin kanssa, niin siihen tehdään ihan uudet pohjat siihen autoon. Entiset maalit ja pakkelit pois ja uudet pohjat ja kunnon epoxit sinne pohjalle ja vähän kittiä niskaan. Ja keulaan tulee kokonaan uudet pellit, konepelti, lokasuojat. No oikeastaan lokasuojat on uutta. Konepeltiä ei saa mistään uutena enää. Etuovet tulee toiset. Mutta semmonen pikku projekti tähän väliin. Ajattelin, että vähän aikaa ajelen sillä ihan tuommoisenaan. Kyllä se rupesi sen verran häirittämään omaa silmää se maalipinnan huono kunto ja ne pohjat oli tehty ihan päin helvettiä joskus. Tuo autohan oli seisonut parikymmentä vuotta ilmeisesti ladossa tai jossain vastaavassa. En oo ihan 100% varma, että missä, mutta seisonnassa se kumminkin on ollut parikymmentä vuotta. Ja ei siinä nyt tämmönen projekti alkaa ja tuo Mersunin tarkoitus pitää vähän pitempään. Ei oo tarkoitus hävittää. Tuommoisesta dieselistä 2.3 minä on helvetin pitkään haaveillut ja vihdoin minä semmosen on saanut. Niin pitääpä sitä eteenpäin laittamaan, kun auto toimii moitteetta, niin en tiedä. Mutta kyllä se ehostelua kaipasi ja sitä se nyt sai. Ja tällä hetkelläkin tätä videota kun kuvaa, niin se on projektissa tuolla tallilla. Niin Mut tähän videoon meinasin vähän kuvata videopätkää ja kuvia lisätä, että mitenkä projekti on edistynyt ja totta kai tulee sitten uusi episodi kun auto on valmis. Että tähän Vilpiin nyt ei varmaan tule ihan kun sitä tekopätkää. Mutta semmonen tällä kertaa. Ja nyt on ainakin tämä oma naamakin esitelty, että se pitää kahtomista muutenkaan on, mutta en minä tiedä. Jotenkin tuntuu luonnollisemmalta, että ruppee kuvaamaan omalla naamallaan, niin katsojat tietää, että kuka siellä kameran takana höpöttelee, niin eipä siinä. Tässä videota. Elän valtatiellä kovan maineen kerran mä
siellä, sain siis kutsun mua vain Roadstar. Mä olen Roadstar. Roadstar. Mä olen Roadstar. Sillä tunnen tiet ja joka mutkan asfaltilla aina olen kotonani. Ehkä jossakin sattumalta taas kohdataan. Luonas lämpimän yön mä viipyä saan. Tai usva peittona vaan, yön oomme kahdestaan. Tie kaksi kulkijaa silloin yhteen vie. Mä olen Roadstar. Mä olen Roadstar. Roadstar. Mä olen Roadstar. Autopolven rinnassani määrään mua näin kiertämään. Turot on jees. Nyt ei jaksa. Oikee auto meni siellä. Yöllä haavetteni valtaan hetkiseksi, jään sinut silloin näen. Joo. Siinäpä nyt olis muutamat videon pätkät ja pari kuppaa tästä arvotusta projektista ja tuosta ite projektista tosiaan ei oo nyt kun muutamia kuvia. Siitä ei oo tullut vielä videota otettua niinkään. Että tämä jakso nyt menee tällä tavalla suurimmaksi osaksi. Ensi jakso sitten voisin kuvata vähän pätkää sieltä pohjenteesta ja maalusta ja mitä kaikkea rapeittamista siinä tulee olemaan vanhassa ruosteisessa loppuun näin tuossa Mersussa. Niin Semmonen yritin aika jannaan laittaa tai aikajärjestykseen yritin laittaa nuo videot mitä Mersusta kuvasi, että siinä on ensimmäistä on talvelta helmikuuta, kun se auto hankittiin. Viimeisimmät taitaneet olla ihan vanhoja. Muutama Sami-videokin oli sinne mukaan päässyt. En tiedä saanut käyttää. Käytin silti. Olin tällä Mercedes-romulla niin päässyt hienoihin videoihin. Oikee auto. Seuraavassa jaksossa niin voisi olla vähän enemmän ehkä tätä videopohjaista materiaalia, ei niinkään kuvia. Ja nuokin edelliset kuvat ja videot mitä nyt tuossa oli ennen tätä minun höpötystä, niin ne on mitä on. Ne oli pystysuunnassa kuvattuja videoita pääosin TikTokin puolelle. Eipä tähän jaksoon tämä enempää hopinoita. Seuraavassa jaksossa enemmän.